Elikkäs moi, mä tulin takaisin. Tilasin just pizzan, olin tilannut. Ja se tuli sieltä sitten. En oo mikään läski, jos te sitä luulette, että mä en oo mikään syömähullu. Se kopää, mutta joo. Mä kenttelen sitä, en mä sitä nyt syö, kun mulla on nauhoitus kesken, mutta kuitenkin. Joo, elikkäs mihin mä jäinkään. En minä muista. Niin siitä, joo, siitä Simsistä, mä en muista niin. Mä en oo sitä nähnyt yhtä Let's Play-videoa, mutta olisi hienoa tehdä kautta nähdä semmonen. Eli, ja no, se auta. Ja sitten semmonen ilmoitusasia vielä, että Nikalopo tutustutti mut vähän aika sitten tuohon 90-luvun 8-bittiseen maailmaan. Ja mä olin just Kirpillä pari päivää sitten ja huomasin siellä Game Boy Colorin ja yllätys nappasin sen mukaan. Ja nyt pitäisi vielä saada siihen jotain pelejä. Mutta kun mä en mistään löydä niitä, koska mä en olisi varma myyksinä mikään semmonen normaali kauppa niitä. Mä oon tainnut kerran nähdä tuolla R-llä vai K-kaupassa mä oon tainnut kerran nähdä. Niin mä oon kerran tainnut nähdä, mutta niin Game Boyn en yhtään peliä, mä en yhtään muista. Mä olin aika, no siitä aika monta vuotta, että ei varmasti myydä enää. Niin jos joku tietää mistä saa niitä pelejä, niin jos joku tietää mistä saa niitä pelejä, niin kertokaa kommenteissa, mutta huutonet ja IP mä tietenkin tiedän, mä en ole mikään idiootti. Mutta niin jos ei aivan pakkoa, niin mä mieluiten ostaisin se semmoisesta paikasta, missä ei tarvitsisi huutaa mitään tai ei tarvitsisi ostaa toiselta ihmiseltä. Elikkäs vähän niinku Discshopin takana tapainen Game Life. Ei tietenkään Discshopia, ja Game Life ei tarvitse olla enää käynnissä. Kuitenkin tiedätte mitä mä tarkoitan. Ja niin. Ja sitten, mä en tiedä mä taisin puhua siitä, mutta mä tekisin leikkarille Let's Play-video ja gameplaytä Nikelopon kanssa. Mulla on pari semmoista leikkaripeliä, mistä voisi tehdä. Ja Nikalopo, mä haluan Nikalopoa alkaa himottaa. Mä varmaan tiedäkseni sitä peliä, Leikka 3 ensimmäisiä pelejä. Helvetin hyvä, mutta ihan aika vaikee. Toi Clint Parker's Jericho. Aivan saatanan hyvä peli. Eli jos te ette tiedä, mä en ole varma, että olisi kauhean hypetetty peli. Taisi olla vuonna 2007. Joo, niin semmonen, niin ajattelin, se oli yksi mun ensimmäisiä Pleikka 3 pelejä, niin mä näköjään löysin sen uudelleen ja näytin Nikelopolle, että kato kuin siisti peli mulla onkaan, niin se innosti siitä aika äkkiä, niin siitä lähtien se on nyt pelannut sitä. Niin, jos et tiedä, se on niinku selviytymiskauhuskipi. Miksi sitä sanotaan? Selviytymiskauhuskipi ja periaatteessa saat 6 hahmoa. Voit 6 hahmosta valita, tai sä voit vaihtaa niitä tietenkin lennossa. Voit vaihtaa niitä lennossa ja sun pitäisi selvitä pois semmoitteesta. En tiedä onko se kaupunki vai mitä, mutta kuitenkin sä menet tekemään tehtävää jonnekin Lähi-Itään ja sä pelaat kapteeni Rossilla aluksi. Mut sit siellä kaupungissa tapahtuu kaikkea yliluonnollista saissee ja sitten sä kuolet sillä Rossilla, mutta vain hetkellisesti ja mun mielestä sen vähän niinku sielu, tai mikä se on, niin voi yhdistyä niiden muiden ryhmäjäsenten kanssa, ja sitä voit pelata niillä muilla ryhmäjäsenillä. Se on aika hyvä peli, se on vaikea, ei niinkään pelottava. No ei se oo pelottaa. Nikelopo on vähän aika pelokkaampi kuin mä. Sori Nikelopo. Kerron salaisuudessa julki. Joo, niin mä panitan aika paljon noita kauhuleffoja. Kauhukomedia ja kunnon turpaamatta toiminta. Niistä mä dikkaan. Ja mä en sit oikein tiedä Nikeloposta. Kyllä sekin jostain tykkää, mutta kauhusta se ei ilmeisesti. En oo varma, ei se siitä juurikaan tykkää. Niin vittu kun ei oo mitään valmis kirjoittu skriptiä, niin mä unohdan koko ajan mitä mä oon puhumassa nyt kuitenkin.
Joo, vetää sen aiheen yli, missä mä sit olinkaan. Joo. Sitten varmaan craftausplate tännekin. Tai joo, mä teen. Katon ensin, voi että tästä tulee. En tiedä kuinka pitkä tästä tulee. Mä kyllä varmaan pistän tän YouTubeen, mutta kun mä oon sanonut miljoona kertaa, että mä en osaa editoida. Nikelopo osaa. Joten Nikelopo luultavasti auttaa mua siinä. Koska mä en kerta kaikkiaan osaa. Mä oon enemmän ulkoilma-ihminen. Varsinkin nyt kun on kesä, tykkään käydä uimassa, ruskettumassa, ja mitä vaan. Yleensä mä oon mun kaverin kanssa skeittaamassa. Mä oon tämmönen rento skeittaripössyttelijä. Hehehe. No niin, soittakaa 112. Joo, niin hänen kanssaan mä yleensä skeittaan, niin Nikelopon yleensä tosi harvoin, se ei oikein tykkää skeittaamisesta. Minäkin nostalgia peleistä, niin hänellä on Nessi, ja aina kun mä Nikelopolla käyn, niin sillä mä Nessiä mä hakkaan. Super Mario Bros. Jumalauta se peli luettaa. Se luettaa siis niin helvisi, mutta se on aika vaikea, kun näille 2000-luvun velliperseille se on vaikea. Ja samoin Contra ja... Mä en itse asiassa Contraa niinku pelannut Nessillä varsinaisesti, mutta Nikelopo auttoi mua tappaa mun pahimman nälkäni, koska näytti mulle semmoinen nettisivun, missä on noita Nintendo 8-bittisiä ja niin, Nintendo 8-bittipelejä. Ja niinku netissä no aika lailla samat näppäimet, paitsi että Z on P-näppä ja X A-näppä ja kyllä. Niin Contraa pelailin siellä, niin mä en osaa. Mä oon aika huono semmoitteissa. Mut joo, eikä sille mitään voi. Niin kaikki on hyvin jossain vaan. Niin. Mä itse asiassa tykkään tehdä näitä Let's Play-videoita ihan sairaasti. Mä siis tykkään näistä saman ja toivottavasti että mä murskaamaan heti, että antakaa, olkaa armollisia, olkaa niin kilttejä, olkaa armollisia. Voi vittu, tästä olisi ollut vähän liian pieni. Voi olla, mä en ole varma halua mun kaveri missään videossa esiintyä. Voi olla, mä pakotan sen johonkin näistä videoista. Se on mun tosi hyvä frendi. Se ja Nikelopo on mun parhaat kaverit. Melkein. Ja voi olla, että mä tungen sen yhden kanssa sinne videoon. Mä en nyt vielä paljasta mitään nimiä, kun mä en ole edelleenkään varma, että haluatko se tulla mihinkään videoon. Mä epäilen suuresti. Mitä mä olinkaan tekemässä taas? Kaivaas vähän se. No, mä teen tää läpi. Joo, niin. Tää on nyt vlogi, että tää ei oo mikään suora Let's Play-video. Mä varmaan teen myös Let's Play-videoja. Ja niin kuin mä sanoin, niin tää on nyt ilman Nikelopoa, mikä mua vähän harmittaa. Että mä olisin kyllä halunnut Nikelopon tähän videoon, mutta kaikki ei voi saada. Ja ei se Nikelopo varmaan niin paljon haittaa mua. Mutta joo, kyllä se pärjää. Joo, ja olis mun vettai. Mä en varmaan tätä kauhean kauan enää jatkaa. Nukkumaankin tässä mennään. Ole vielä huomenna. No, siinä sitten käyttäis loppuu. Mutta joo. Mä otan katkaista tähän. Voi olla, mä teen vielä sängyllä mennä nukkumaan. Tässä pelissä siis. Joten otetaan toi sheepirkki. Come here, piggy! Lisää. My precious. No, siinä on 2, mä tarin yhden vielä. Elikkäs, no jos joku ei tiedä, niin suomalainen niinku yleensä Suomessa, tai no, ei ole paljon suomalaisia Let's Play-videoita, niin mä ajattelin kans itse tehdä. Voi olla, että kaikki ootte sen verran viisaita, että te katsotte noita amerikkalaisia versioita, mutta no niin, katsotte varmaan niin amerikkalaisia versioita, mutta mä kuitenkin näyttelen teille. Kas tolle enää sänky, jos te ette tiennyt. Tultakin tästä järjestys, mä teen tulta. Tässä sänky tänne tunnen. Se on tohon. Ei tohon. Tohon. Noin. Mä teen vielä oven ja pari lyhtyä. Tää on yllättävän addiktoiva peli, vaikka uskois. Kiitokset Notchille, tämän pelin tekijälle. Tuhannet kiitokset hänelle. Tai mä en kyllä
fanita tätä peliä enää niin paljon, kun mä sitä fanitin ennen. Kyllä mä tätä edelleen pelailen, en niin paljon, on muutakin hommaa duunia. Tästä onkaan kesätöitä ja kaikkea tämmöstä. Ei mitään, mistä mä en selviä. Ja kyllä sitä uutta videoa alkaa tulemaan, mutta joo, ei muuta kuin... Joo. Moi moi mun puolestani.